No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa Suomen ensimmäinen Akimbo-vlogaaja on täällä suomalaisessa metsässä. Ja pitää olla nostanut vähän painoja, että pystyy tämmöstä Akimbo-vlogaamista todellakin tekemään. Kuvitelkaa, kun Pasi Viherahokin tekisi tällaisen videon jostain hito S-Marketissa, missä on silloin tiedät se kaksi kameraa. Jumalauta. Mutta joka tapauksessa tässä alkaa tulee vähän semmonen Matrixin Neo-fiilis. Kiitos, että katselitte.